Rusko on tuntunut aina niin kodilta, ettei ole tullut sellaista tunnetta, että pitäisi vaihtaa. On se hienoa, kun vanhemmat ja lapset voi mennä kadulle yhdessä pelaamaan jalkapalloa. Ja että ollaan oltu aamupäiväisiä koulun urheilukilpailussa ja siellä kannustettu toinen toisiamme ja sitten vielä tavallaan naapurustostakin löydetään vielä lisää energiaa tämmöiseen yhteiseen tekemiseen ja kannustamiseen. Ruskon maaseudun rauha on jotain, mitä ei joka paikasta löydä. Ruskolla on hyvä asua siksi, koska täällä on niin rauhallista ja täällä on niin paljon luontoa ja peltoja. Ja täällä on myös niin hyvä, koska täällä ei ole niin paljon hulinaa. Täällä on jännä, kun täällä muodostuu sellaisia naapurustoja, että jos loppuu vaikka leivin paperi, niin sä pystyt sen naapurilta helposti lainaamaan ja on semmoinen kulttuuri. Elämä Ruskolla tuntuu niin turvalliselta. Täällä on jotain, mitä muualla ei ole. Onni asuu Ruskolla.